Joskus kasvattien omistajien kanssa tulee puhetta, paljonko 16-viikkoiselta pennulta voidaan vaatia. Tässä keskellä meidän 16-viikkoiset pennut, joilla maltti on jo hyvällä tasolla. Ne odottavat omaa vuoroansa ja oikeaa käskysanaa, millä lähetetään ruokailemaan. Aikuiset koirat lähetetään ensin ja pikkupentu malttaa omaa vuoroansa kauniisti. Ennen tätä harjoitusta pennun tulisi kuitenkin osata tulla luokse, siitä sivulle eli perusasentoon, ja perusasennossa tulisi pysyä 5 sekunnista 15 sekuntiin ja siitä puoli minuuttia ja sitten eteenpäin. Tämän jälkeen on hyvä lisätä häiriötä. Tässä pennulle näytettiin ruokakuppia, mutta oikea käskysana ei kuulunut, joten pentu ei lähtenyt ruokakupille. Pentu odottaa rauhallisesti, että käsi ojentautuu uudestaan ja kuulee oikean käskysanan, millä sillä on sitten lupa lähteä ruokailemaan. Tämmöinen häiriö ja maltti on oikein tässä iässä.